ykkönen, kakkonen, Perälä, ykkönen, kolmonen, Kangas, ykkönen, kolmonen. Ja kyllä alkaa näytöt olemaan näissäkin lähdössä ja kovaa luokkaa ja viivan, niin kuin sieltä tulee vaikuttaa. Ja viivan nimevää sen sijaan Kangas näyttää, mistä lappajärveläiset miehet ovat tehneet. Menee ykköspaikalle. Hänä suunnataan, niillä on kakkospaikalla. Viivan ne kuittaa. Maksaa potus sottuina, on kolmas paikalla. Ja nyt menee koirana leveäksi. Se on sitten kallis leveys mennyt Perälä. On tässä vaiheessa nelospaikalla. Kilpailijalle numero 241, Vilppi Lähtö, Tanilla oli herkällä päällä. Ja se tarkoittaa sitä, että Perälä Jari on aikuista oikeasti kolmaspaikalla. Tämä vastuu saattaa vauhdin pois, eikä lähde sitten enää muita vinttelöimään. Viimani on siis näin kolmaspaikalla, oikeasti Perälä kolmantena. Ja tuo Vilppi Lähdön ottaminen tarkoittaa sitä, että kotijännitystulo laukee tästä lähdöstä, sillä Kojola, joka on oikeasti nelospaikalla, on lähdet 50 metrin päässä takana. Ja vain ihme voi sitten tämän kaksikon tuoda ne siskuestäisöidelle. Kröker toteaa saman ja ajaa pelkästä sitten maineesta tämän viimeisen kierroksen. Nelospaikalla Kojola, Penälän Kojolan välinen ero on jo 60 metriä. Tällä kertaa ollaan tutustumassa alakaatteeseen kärjen osalta. Sille on jo tuossa kokoamassa menossa. Näin 17 kannat jatkaa. Ja varten ei oteta Tanilaan, sen sijaan 299 viivan jatkaa.